Silille terve! Tehdään ripsejä. Aiemmilla videoilla parilla on näitä Motorheadin PPQ-sooseja kolomia maistellut. Korva tukkoon, nyt tulee spoilereita, jos et ole nähnyt videota. Ja niistä minun mielestä oli tuo viskiversio paras. Ja kun kahdella videolla tehtiin hamppareita, niin silloin sanoin, että tehdään nyt jotakin ihan muuta sitten tuolla parhaalla noista kolomesta. Niin lähdetään tekemään ripsejä ja lähdetään kisailemaan sitten, että tehdään itse soosi ripseille ja katsotaan kummalla tulee parempia. Tuoretta chiliä, ei tarvi olla paljoa, 1 punasipuli, savustettua paprikajauhetta, soijaa, tomaattipyrettä, punaviinietikkaa, voi käyttää myös omenaviinietikkaa, savuaromia ja sitruunatiivistettä. Ainesten määriä en osaa tarkemmin sanoa, kun ihan ekaa kertaa tämmöstä soosia kokeilen ja suoraan sanottuna hatusta vetelen noita. Elikkä mennään ihan mikä tuntuu hyvälle ja lisäällä aineksia sitä myötä. Se mikä mulla unohtui noista aineksista sanoa, niin oli vaahterasiirappi. Laitetaan sitä pienen verran, että saadaan vähän makeutta tuohon soosiin. Sitten vaan sauvasekoittimella kaikki sekaisin ja tässä vaiheessa voi lisätä jotain, jos siltä tuntuu. Ja pieni nökäre myöskin tuota savuaromia. Sitten poistellaan noista ripseistä kalvot. Noita kalvoja me ei haluta syödä. Se on aivan turhaa. Kannattaa käyttää pyyhettä tuossa, niin sä saat paremman otteen siitä kalavosta. Sitten vaan soosit ripsien päälle ja kääritään folioon. Kannattaa laittaa 2 kerrosta tuota foliota, niin se ei valu sitten sulle sinne uuniin. Ja sama homma toiseen ripsiin. Soosit päälle ja kääritään folioon. Sitten uuni päälle 125 astetta ja 3 tuntia. Puolensa välisen matkaan niin laitetaan pikkusen soosia molempiin lisää. Ja voi myös laittaa pienen ripauksen suolaa. Ja takaisin uuniin loppu 1,5 tuntia. 3 tunnin jälkeen grilli vastukselle ja uuni täysille. Ja viimeinen silaus ripsien päälle soosia, että saadaan pieni karamellipinta siihen. Ja nyt sitten kannattaa olla aika tarkkana tuon kanssa. Korkeintaan 5 minuuttia, nuo pallaa tosi herkästä, niin tarkkaile sitä, ettet sä vaan polta noita ripsejä. 5 minuuttia ja valmista tulee. Valmista tuli. 3 tuntia oli uunissa ja 2 tuntia maustumassa, niin uunissa kun on 3 tuntia 125 astetta, niin se on niin hidasta cookingia, että kattokaa miten nämä repiää ihan näin vaan. Tässä on mitään järkeä, että miten helposti nämä sen kun vaan ottaa, niin lähtee irti noista lihoista. Nyt jo vähän meni ennakko jo varkaiden maistamaankin. Niin maistellaan ensin tätä Motorheadia ja sitten tuota omaa tekelettä. Niin murjaa tää liha, että niin kun näette, niin meinas ihan vaan puota tuosta luusta pois. Kato, nää lähtee tosiaan ihan tuosta noin vaan. Aivan älyttömän murjaa. Täytyy sanoa, että tuo
Motorhead-viski niin on kyllä... Nyt jotenkin se makkeus tuossa oikein korostuu. Että niin... Mun makku on kyllä liian makia. Nyt niinku oikein erityisesti, niin kuin sanoin, niin korostuu nyt mun mielestä tuo makkeus. Kyllä täällä tuota PPQta saa irti joo, ihan jeppis, mutta isompi pettymys. Ainahan ripsit on hyviä, varsinkin kun näin tekee, kun tää on niin mielettömän murjaa, mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin vielä isompi pettymys. Eniten tuo makkeus tuossa tökkii nyt. Ja sittenpä maistellaan tätä omaa tekelettä. Ei se tästäkään nyt mitään superherkkua tullut. Siis liha on kyllä hyvä. Vika ei ole lihassa, vaan nyt vika on sooseissa. Ei se tämäkään nyt oikein älyttömän onnistunut tekele ollut. Ehkä pistin liikaa tuota tomaattia. Jos mä voin maustaa enemmän ja laittaa vähemmän tomaattia, niin olisi voinut tulla sitten parempi. No, kerranko sitä epäonnistuu, jos ei toisenkin. Laita kommentteihin joku parempi resepti kuin tämä. Niin, josko tästä voisi kovastikin sitten parantaa. 2/5 molemmat. Ei siinä. Kyllä mä syön nää lihat kuitenkin, on nää silti hyvää. Ei siinä. Mä oon Silile. Ei se polta pahasti.